Ja mikä tuo veteraaniedustaja Kimmo Sasin tänään eduskunnan kirjastoon? Minulla on erittäin pitkäaikainen asiakassuhde eduskunnan kirjastoon ja olen ollut aina kirjaston kirjojen suurkuluttaja. Ja minulla on vain hyviä kokemuksia. Täällä on ehdottomasti paras palvelu, miellyttävä herrasmiesmäinen ympäristö. Ja kirjoitan tällä hetkellä väitöskirjaa valtiosääntöoikeudesta ja siihen aiheeseen liittyvä kaikki kirjallisuus käytännössä on tästä kirjastosta saatavissa. Muualta ei välttämättä lainkaan niin hyvin. Ja mielestäni täällä on myöskin hyvä lehdistövalikoima. Ja erityisesti joka aamu on Financial Timesin täällä, jota ei muista kirjastossa ole saatavissa. Ja se pitää miehen tilanteen tasalla myöskin Euroopassa.